Se on Markus tässä taas, morjesta. Taas ollaan pyöräilemässä Ylläksellä. Tänään olisi tarkoitus lähteä vähän pidemmälle retkelle, eli ajaa leville. Eli mentään Ylläs-Levin reitin, niin näette sitten millainen se on. Meinasin tulla kyllä autolla takaisin, että Johanna on tänään Kittilässä töissä, joten hyppään auton kyytiin sitten joko Kittilästä tai sitten Leviltä. Katsotaan nyt mihin aikaan mä oon, että jos mä olen jo ennen Johannan työpäivän loppumista, niin Leville, niin sitten mä ajan Kittilään. Ja jos käy toisinpäin, niin sitten Johanna ajaa Leville. Niin kuin näkyy, mulla on hanskat kädessä. On vähän niin kuin viileämpi päivä. Sillä hilkulla oli, että ettenkö lähtisi kaivelemaan tuolta jostakin kätköistä nyt pipoa. Se nyt jäi nyt sitten kuitenkin pois. Että jos nyt käy oikein siihen, että alkaa tulla kuuma, niin pitää vetää huppua. Eiku se kylmä, niin pitää vetää huppua päähän. 2 astetta näyttää olevan lämmintä. Syyskuun 21. päivä menossa. Niin kuin näkyy, niin vielä on yllättäen ruskaa, eli on lehtiä puissa. Vaikka se nyt näytti siltä, että ei tule olemaan ruskaa tänä vuonna kunnollista. Nyt on tietysti se, että osa on pudonnut, mutta osa on sitten ihan noin niin kuin ihan oikeeta ruskaa. Tuleeko täällä lunta? Ei hyvänen aika. Aika kova ero on, kun miettii, että ei tästä ihan hirveän pitkää aikaa, kun taisi olla about viikko sitten, kun ajelin sortseissa. Tai olikin aika tarkkaan viikko sitten. Tai se saisi olla jopa alle viikko sitten, jos ollut sunnuntai. Aamulla kun heräsin, niin aurinko paistoi, mutta niin se tässä rapiassa tunnissa, tai 1,5 tunnissa, niin muuttui tää keli, että nyt tää on kovin tämmönen harmaa. Toivottavasti ei tule vettä niskaan, että ei se mitään, jos on sumua, mutta vesisateessa ei ole kivaa ajaa, varsinkaan jos on 2 astetta lämmintä. Se on sen näköinen, niin kuin tuolla just mihinkä mä olisin menossa, niin siellä olisi vesisade. No mä käyn kattoo. Mä ajan vielä tätä pyörätittä pitkin eteenpäin. Eli siis ensimmäinen kohdehan on siis Karila. Ja sitten Karilasta lähdetään Kotamajalle. Siinä on vaihtoehtona mennä joko Kukaksien yli tai sitten mennä sieltä alakautta. Nyt kun olen mennyt niin usein Kukaksien yli, niin nyt menee alakautta. Syynä nyt lähinnä sitten kanssa se, että paitsi että varmistan, että akku riittää loppuun saakka, niin sitten myöskin se, että vähän on sellainen tuulinen keli, että yhdistelmä tuulista ja harmaata mahdollista sadetta, niin ei tuolla tunturin päällä ei ole se, niin kuin se houkuttelivin vaihtoehto. Eli en mene tonne Kukaksen päälle. Mutta ajan siis Kotamajalle. Kotamajalta sitten suuntana on Pyhäjärvi. Ja Pyhäjärveltä Aakenusjärvi ja sieltä sitten menee sitten 2 reittiä Leville. Menee sen Kätkätunturin molemmin puolin, mutta mulla on semmoinen käsitys, että näistä toinen vain on semmoinen niinku hyvä pyöräilyyn. Mut mun pitää nyt katsoa sitten, mä en kattonut tuossa lähtiessä, että miten se kumppani suosittelee, mutta eikä se sieltä sitten löydy. Mähän en tietysti myöskään pöljyksissäni lukenut säätiedotusta, mutta katsotaan nyt. Katsotaan miten menee. Ei tässä missään vaiheessa niin kuin älyttömän kaukana mistään tiestä olla. Eikä jos käy jotain sillä lailla, että pitäisi jostain syystä retki keskeyttää ja kutsua taksi, niin se on muutaman kilometrin kävelyllä niin aina niin kuin mahdollista. Melkeinpähän se siinä jossakin siinä Kotamaja ja Pyhäjärven. Hei, nyt meillä tulee lunta. Tuleeko meille ensi lumet? Joo, sen verran se veti viileäksi, että ei tule vetenä alas nyt. Ei olekaan tullut lunta sitten kun huhtikuussa viimeksi. Toukokuussa oli niin lämmintä.
ei se taida nyt ihan maahan jäädä, että ei ole vielä niin kylmä tuo maa, että on kostean lämmin ja sen takia on usvaakin tuolla, tai sumua. Tässä on nyt sitten vaihtoehdot, että joko jatketaan tästä suoraan ja mennään tuolta varsinaista pyöräreittiä, minne toi levikylttikin tuossa osoittaa. Tai sitten tehdään tästä pieni oikaisu tonne Karilaan. Mä oikasin pikkasen Karilaan. 47 vaan leville oli tossa noin. Eihän se ole just mitään. Mä jotenkin ajattelin, että se nyt lähtee oikeasti pitkälle lenkille, mutta se on melkein semmonen, että jos olisi hyvä keli ja intoa, niin senhän ajaisi jopa edes takaisin. Söisi siellä vain kunnolla ja lepäisi ja tulisi takaisin, niin sehän olisi ihan jees sellaisenaan. Eli tästä alkaa tää reitti tänne. Tämähän ei ole fillarireittinä sitten talvisaikaan tästä. Tosin on kyllä ajanut. Eli tästä menee sitten tommonen lumikenkäilyreitti ja sehän on sitten jossakin vaiheessa niin ihan semmonen sangen käveltävä reitti. Vai meneekö tästä latua? Latua en ole ajanut, sen kielen syvästi. Mutta siis jostain tästä menee sitten kanssa se lumikenkäilyreitti talvisaikaan ja sehän on sitten siinä lopputalvesta, kun se on kovettunut kovaksi, niin siinä mitään lumikenkiä tarvitse. Se on kulkenut niin paljon väkeä, että pääsee ihan vaikka korkkareilla. Ja silloin pääsee myöskin fillarilla ilman, että tulee isompaa ongelmaa. Ja pitää vaan sitten ajella semmoisella ajatuksella, että ei olla niinku ihan ensisijaisia kulkijoita siinä sillä reitillä. Näin alkuun täytyy sanoa, että mun Rovaniemeltä ostamat juoksuhanskat niin ei ihan mielettömän lämpimät oo. Mullahan yleensä ei ole mitään ongelmaa käsien kylmämisen kanssa, mutta näköjään nyt on riittävän kylmä. Mä ostin tämmöset valtaisan kalliit juoksuhanskat 995 Prismasta. Mä meinasin ensin mä löysin sieltä semmoset, missä oli vähän windstopperia tossa päällä. Semmoset merkkihanskat, jotka maksaa 70, mutta kun mä hukkaan niin paljon hanskoja, että mä en sitten raskinut ostaa, niin ostin nää. Ja nää oli siellä vajaan 10 asteen lämmössä aika jees, mutta nyt huomaa sit tässä näin kovemmassa vauhdissa niin +2, niin se ei ole ihan niin jees. Mut nää nyt on kädessä, kohta pitää varmaan siirtyä niinku lämpimämpiin hanskoihin, että pitää tehdä arkeologisia kaivauksia vaatekaappiin, jos sieltä löytyisi. Mutta ehdottomasti parempi nämä kuin ei mitään. Eli tonne vasemmalle jää nyt toi. Eikö mene vielä vähän sinne päin. Siis tuonne, jos tästä suoraan jatkettaisiin, niin siellä on Karilan navettagalleria, mutta nyt ei mennä sinne, vaan jatketaan eteenpäin. Nyt sen verran tullut kuljettu, että nyt alkaa tulla lämmin täällä takin alla, että mulla on päällä tekninen ja sitten semmonen toinen paita. Pitää varmaan se toinen ottaa kohta pois, koska ei ole kiva hikeentyä noin niin kuin valmiiksi. Muuten jos mulla on kaikki märkänä, niin sit mulla tulee kylmä, jos pitää pysähtyä. Mieluummin on niin, että pystyy lyödä kuivaa vaatetta päälle. No niin, nyt sitten. Op. Jatketaan. Ja mulla tuossa lähtö vähän myöhästy, kun tein semmonen typerän liikkeen, että katsoin, että päivitys tarjolla tohon mikä tää nyt on, Flowhun tai tähän pyörän ajotietokoneeseen ja sehän siinä varmaan pitkään menee ja melkein meni puoli tuntia. Eikä oikein voi keskeyttää kesken kaiken. Vielä riittää kävelijöitä tällä reitillä.
Mä luulen, että ne tuossa Kotamajan jälkeen alkaa merkittävästi vähenemään. Syömäpaikkoja tässä on vähän naftisti tässä reitillä. Jos saattaa olla, että oli toi Karilan navettagalleria niin kuin ainut. Joskus Kotamaja ei ole auki. Jossain on niinku pääruska viikoilla, niin Kotamaja oli auki. Mutta mä en tiedä mikä nyt on tilanne nyt, koska nyt on niinku huomattavasti paljon vähempi väkeä kuin mitä oli viime viikolla. Et just kun eilen kun maanantaina menin lentokentälle, niin bussi oli ihan täynnä. Ja sitten kun palasin, niin bussikuski sanoi, että otan vaan kamppeet sisään, että mahtuu hyvin viereen. Eli ei ollut meitä montaa kyydissä sitten eilissäpäivänä lentokentältä tänne. Mutta kyllä jokunen kävelijä näyttää kulkevan. Katsotaan, onko Kotamaja auki. Sinne voisi jonkun pastejan nykästä. Eli tässä pitää nyt valita, että lähteekö tonne Kuertunturille vai Kukastunturille vai meneekö tätä alalaitaa. Lopulta päätyi ihan samaa. Levikyltti näytti osoittavan siihen suuntaan. Tosin noin levikyltit, niin musta tuntuu, että niitä osoittaa kyllä aika moneen suuntaan, kun täältä alkupäästä pääsee niin montaa reittiä, että niitä ei vielä tarvitse seurata. Kun pääsee tuohon Kotamajalle, niin siitä kannattaa alkaa seuraamaan. Tosin sit risteykset jää kyllä aika paljon vähempää siinä vaiheessa. 7,6 kilometriä tultu nyt. Ja lähtö siis oli mutta kotoa. Terve! Tää on tätä, että joko tervehditään kaikkia tai sitten kaikki tuntee Apina, mutta Apina ei tunne ketään. Ja mulla on siis äärimmäisen huono muisti noin niin kuin ihmisten suhteen. Niin sit se on... Mä sitten morjestan kaikkia vastaantulijoita täällä, jotka vähänkään näyttää siltä, että ne tuntis. Tosin sama oli myöskin tuolla silloin, kun Jyväskylässä asuin, niin Prismassa kun kävin, niin paljon oli asiakkaita, että mitenkään muistanut kaikkia. Muistin kyllä niiden koirat, kun mä näin ne, mutta en omistajia. Niin silloin piti aina Prismassa tai City Marketissa kun kävin, niin koko ajan tervehtiä ihmisiä ja lapset sitten aina kysyi, kuka toi oli. Ja mä oletan, että se oli asiakas. Tämähän on nyt sitten tämmöstä niinku aika isolta osin semmoista lievää ylämäkeä, toki paikkapaikoin tasasta ja halamäkeäkin, mutta pientä nousua tonne Kotamajalle saakka. Vaatetuksen keventäminen oli aika jees ratkaisu. Ja nyt on semmonen mukava, ei ole kuuma eikä kylmä. Ehkä hippasen, paikoin vähän kylmä, paikoin vähän kuuma, mutta semmoista, että olisi tasainen, niin semmoistahan ei saa. Ja tietysti, jos toi reppuhan tuolla selkä tulee hikeen, mutta muuten ei. Eikä reppu lämmittää. Ja sitten tää takkihan nyt on semmonen, että on vedenpitävä, sen takia mä laitoin tän. Mutta ei oo ihan samanlainen kalvo kuin pelkästään kuin mikä on toi. Mulla on sitten semmonen, missä on ihan pelkkä sadetakki Patagonialta. Se on kyllä tosi hyvä, koska se pitää hyvin vettä. Mutta tää on tämmönen niinku, tuolla on tämmönen ohkainen kangas myös sisäpuolella, niin se ei oo siihen, se jää vähän ilmaa väliin, niin se ei niin samalla tavalla sitten niinku oo semmonen, että sisäpuoli vaan ihan märkä. Tällä reissullahan ei kauheasti oo mäkiä, noin niinku kun en mennyt tuolta Kukaksen päältä
enkä aio mennä tonne Aakennuksen päälle. Niin sitten nämä on semmosia niinku kevyitä pieniä. Tuosta on sitten Kotamajalta eteenpäin, niin on sitten huomattavan kivikkoista, että jos on sitten jollakin sellaisella fillarilla liikkeellä, joka on vähän hepposempi, niin saattaa joutua joitakin kilometrejä taluttamaan. Eikä kauhean montaa, mutta kuitenkin hetken matkaa. Sitten kun se laskee tonne sinne Kuruun, mikä on siinä tuntureiden välissä, niin Pyhätunturin ja Lainiotunturin välissä, niin siellä niin no saattaa olla, että muistan huonosti, mutta muistelen, että pääosin on kyllä niinku semmoista ajaa kuin melkein millä vaan, ellei nyt ole sitten kauhean märkää, että joskus on vähän ollut upottavaa, mutta mähän en ole siellä tänä kesänä käynyt. Siitä olisi latu mennyt suoraan, mutta koska siinä on suonlämpäre, niin pyörällä tehdään pieni mutka. Eli mennään tonne, tästä lähdetään Kotamajan suuntaan. Niin, mutta te, jotka ette viime videota ole katsoneet, niin mullahan on hajosi sitten taas Brooksin satula. Samalla tavalla katkes noin metallikiinnikkeet. Ilmeisesti ei ole niinku ihan jees tähän maastoajeluun ja sitten saattaa olla, että pitäisi olla kauhean paljon kevyempi ihminen. Suunta on toki siihen suuntaan 4 kiloa tippunut tässä kuussa paino. Tai ei tässä kuussa, mutta kuukauden sisään. Katsotaan jatkuuko painon putoaminen. Muuten en ole laihduttanut, mutta en syö enää karkkia enkä juo kokista. Paitsi Zerokolaa välillä, mutta sokerista en. Mulla nyt oli sitten edellisestä hajoinnista satulasta vielä korvaussatula, lykkäsin sen tähän alle, mutta pitää mitä ilmeisimmin alkaa etsimään ja pohtimaan, että jos vaihtais merkkiä. Nyt mulla oli niin kova luotto, ettei tää hajo tällä matkalla, että mä en ottanut lisäsatulaa matkaan, mutta kyllä mä ajattelin, että sit, kun on jonkun aikaa ajellut, niin sit pitää varmaan pohtia sellaistakin ratkaisua, että kantaisi aina semmoista jotakin kevyttä varasatulaa matkassa, että ellei nyt sit löydä jotakin muuta merkkiä, joka on myös yhtä mukava istua ja silti kestävä. No niin, katsotaan sitten, onko täällä tämä auki vai kiinni. Taitaa olla kiinni. Joo. Kiinni on. No niin, nyt läks. Nyt alkaa kivikko. Joo, pitää nostaa tonne vähän ylemmäksi, että pääsee tonne tunturin rinnettä sitten ajamaan tonne Levin suuntaan, koska tossahan on alkuun suo. Niin siitä on vähän hankalaa ajaa fillarilla. Niin reitti menee täältä ylempää. Kohta pitäisi tulla jo sitten risteystä. Vähän vielä nousta. Noin, tuolla jo mäen päällä risteys näkyy, että sinne. Noin, Levi 41 lukee tässä. Nyt ne alkaa varmaan pitää niinku paikkansa. 53 kilometriä noin on sit niinku varmaan perille saakka niinku se yhteensä mulla tuolta kotoa, tai se 47 mikä oli jossain, niin se ei ehkä ihan ole oikein, vähän yli 50. Noin. Ja nythän tää on sitten tämmöstä kivikkoa sitten Jonnin matkaa, kunnes tää laskee sitten tonne alas. Se laskuhan on huomattavan jyrkkä, mutta siellä on onneksi portaat, joita
vähän näppärämmät tyypit niin laskee fillarilla. Ja sitten minun kaltaiset niin taluttaa fillarin alas. Mut viimeksi kun niitä näppärämpiä tyyppejä näin, niin niillä myöskin oli kumipuhki aika paljon useammin kuin mulla. Tosin mä ajan sitten, ne oli maastopyörällä ja mä olin fätillä. Siinä on tietysti eroa. Kyllähän fätistäkin voi mennä. Nythän mä vedän pienellä riskillä. Eli mullahan ei ole fätin sisäkumia matkassa. Olisi ollut hyvä olla, mutta ei oo. Koska kävin Rovaniemellä pyöräilyliikkeessä ja niillä ei ollut. Ja mä en sitten ehtinyt täällä Äkäslompolta varmaan löytyisi, koska niillä on näitä samoja fillareita niin paljon vuokralla, niin varmasti löytyy sitten samankokoiselle vanteelle sisäkumiakin, koska ne taatusti poksuu. Mutta mä nyt ajattelin, että jos tulee reikä, niin se on varmaan kauhean pieni mikä tulee, niin mä otin pumpun kuitenkin mukaan, että sillä varmaan sitten tulee vaan vähän lämpimämpi homma, kun pitää usein pumpata, jos niin käy, mutta ei se kovin usein toi rengas kuitenkaan puhkea, että eiköhän se mene ihan hyvin. Tää on muuten jännä, kun nyt kun on ajanut noilla oikeasti kivisillä reiteillä, tai siis semmoisilla kivisemmillä, en mä tiedä, nyt oikeasti kivisemmillä reiteillä kuin aikaisemmin, niin silloin kun mä tän menin ekan kerran, niin tää tuntui kovin kiviseltä. Nythän tää ei niinku silleen varsinaisesti häiritse. Ainut on tässä, että tähän pitää mennä vaan tälleen vähän hitaammin, että katsoo, että mistä menee, mutta ihan sangen ajettavaa on, ja mun mielestä itse asiassa ei tässä nyt ihan kauheasti tarvitsisi jollain hybridilläkään talutella, tai sitten jos tulisi jollakin gravelillä. Tuo oli toi mäki tossa, mikä oli toi kivinen, niin sitä mä en olisi ehkä jollakin, en olisi ajanut kyllä ehkä gravelillä, olisin mieluummin helpommalla päässä kuin kantanut sen tai taluttanut tai jollain hybridillä, mutta nää nyt on silleen, että kun katsoo, että mistä ajaa vaan rauhallista tahtia, niin ei sitten osu just johonkin terävään kiveen sitten, niin varmaan menisi ihan jees. Mun uskomuksen mukaan niin pitäisi olla nyt niinku haasteellisimmat pätkät niin kuin tässä näin niin kuin kohta taitettu. Eli tuossa täällä tätä tämmöistä kivikkoa, niin sitä ei sitten samalla tavalla ole. Jotakin pientä, mutta ei yhtä pitkiä pätkiä, niin ei ole sitten jatkossa. Ja näin niinku fätillähän tää ei ole millään muotoa haastavaa. Tää vaan vähän pikkasen täristää ja noin. Ja onko se nyt sitten lasku tonne alas? Vähän on semmonen olo, että ainakin mennään selvästi alemmaksi. Reitti näyttää menevän tuolta, mutta koska tässäkin on jo polku, niin mä menen tästä. Olisi pitänyt kyllä mennä tuolta, koska ollaan kansallispuistossa, mutta oli niin kivisen näköinen toi, että ajattelin, että minäpä vähän väistän. Noin. Tässä on nyt sitten nämä portaat, mistä ne jotkut sankarit, niin siinä on tommonen ura fillarille, mutta mun fillari ei mene tohon uraa. Mutta aika hyvä keksintö. Kapeapyöräisemmällä menee tuossa putkessa. Sen verran massaa tällä fillarilla, että pitää mennä tälleen porras kerrallaan, ettei lähde menemään. Mutta siis mikään kevythän tämmönen sähköfätti ei ole. No akuthan painaa aika paljon ja joskus miettinyt toisen akun hommaamista. Mutta ne on aika isoja ja painaa paljon, että ei sekään nyt ihan nyt niinku mielettömän helpoksi elämää tee. Just kun mä sanoin, että täällä alhaalla ei ole niin kivistä, niin mä taas niinku muistin niinku väärin. Mulla on kyllä semmonen hytinä, että jossakin välissä on satanut vettä, koska täällä on tää mutaa yllättävän paljon. Kauhean kiva, että olen liikkeellä leveärinkaisella pyörällä.
Edelliselläkin kerralla oli semmoinen fiilis, että mutaa on paljon, mutta nyt kun on ollut tämmöinen kuiva kesä, niin olen jotenkin ajatellut, että se ei ole niin. Nyt tässä on niinku, Pyhäjärvi on kyllä tänne päin eikä tonne päin. Siinä on vähän kääntynyt toi kyltti. Toi alempikin olisi varmaan jonnekin vienyt. Mulla on semmoinen fiilis, että nämä jopa saattaa yhtyäkin nämä polut vielä hetkellisesti. Mutta lähtökohtaisestihan täällä on tarkoitus ajaa näitä, kun on puihin lyöty tommosia oranssia kolmioita, niin siinä on se, niin kuin siinä on se reitti. 15 kilometriä ajettu. Vielä on siis matkaa jäljellä, että noin. Tuolla sitten olisi ollut Orikealla karhukota, jonne ei mennä. Katsotaan, jos tää muuttuu nyt erilaiseksi. Viimemmäksi kun tässä meni, niin joku leviltä tullut porukka tässä elvas. Silloin oli aika lämmin päivä ja olivat kovin uupuneita. Olihan niillä vielä vähän jäljellä matkaa, mutta anyway. Tuoltahan muuten tuolta Pallas Ylläs Outdoors, niin sieltähän löytyy tää reitti sitten kanssa. Niin kun, jos haluaa semmosen GPS-trackiin tohon niin itselleen. Mutta eihän täällä nyt siis varsinaisesti eksymään pääse. Nämähän on joka risteys niin kyltitetty niin hyvin. Ja sitten toi Ylläksen kartta.ylläs.fi, niin sieltä löytyy Ylläksen reittikartta. Ja siihenhän tää on merkitty kanssa. Ja sehän toimii myös sillä lailla, että sä voit niinku katsoa sen. Se näyttää missä kohtaa sä olet kartalla. Eli voit sitten sen avulla sitten kanssa tuolla näitä mennä. Että mä olen yleensä käyttänyt sitä, jos on sitten tarttenut ihmetellä, mutta mä luulen, että tällä reitillä ei ihan kauheasti ole ihmeteltävää. Jaha, ensimmäinen akku loppu siitä. Jaha, niin. Että liikkuin niin jähmeästi tuossa ylämässä. Mulla oli eko päällä, eli laitoin takaisin tuolle tourille ton avustuksen. Tykkään, siis se on semmonen niinku, että se ei anna kauheasti mitään, jos ollaan tasaisella mennään, mutta siis ylämäkeen sitä antaa silleen, että huomaa, että se auttaa. Eli se, tai sanotaan näin, että ei huomaa niin, että sitä ylämäkeä tulee, kunhan vaan laittaa niinku pienempää vaihdetta. Että se on semmonen niinku vähän niinku tasaisella polkis. Ei nyt ihan, mutta sillain. Mutta eihän tässä nyt ole mitään syytä, että miksi tää pitäisi nyt sähköpyörällä tää reitti ajaa. Täällä on niinku erittäin hyvin ajettavissa ihan manuaalifillarilla, ja manuaalifillarihan on sitten selvästi kevyempi, että sen myötä sitten iso osa pätkistä niin on niinku kevyempi ajaa sitten ihan sen takia. Mut sitten tommonen kun on epätasasta, niin siinä musta tulee tää sähköpyörän hyöty, että se pystyy pitämään semmoista niin kuin polkemaan silleen tasaisesti ja se, niin kuin se homma pelaa. Et jos onpas tähän pidetty erikoinen putkiratkaisu. No noin. Jos on pientä ylämäkeä tai alamäkeä tai tulee joku pieni este, niin se antaa sen moottori sitten sen lisävoiman siinä. Sun ei tarvitse niinku itse sitä tahtia niin samalla lailla muuttaa. Vähän niinku no vähän samanlainen fiilis kuin tää tulee automaattivaihteinen ja keppivaihteinen auto, niin tässä ei tarvitse sähköpyörällä ajassa, niin ei tarvitse niin paljon reagoida asioihin kuin sitten manuaalifillarilla. Molemmilla pääsee, mutta tää on täällä tämmöisessä maastossa niin
tasaisempaa tää meno. Jossakin vaiheessa pitää muuten viestiä Johannalle, että mä olen täältä tulossa, varsinkin jos mulla käy niin, että mulla alkaa mennä pitkäksi toi mun. Katsotaas. 11.44. Tässä on vielä, Johannalta loppuu 2 työt, niin tässä on vielä 2 tuntia ja vartti jäljellä, että tässä hyvin ehtiä. Tunnin olen ajanut 17,2 kilometriä. Aika rauhakseen on tullut. Ei ole ollut mikään vauhti päällä meno. Jaha, tänne on kaatunut puu. Noin. Mä niin tykkään näistä metallipitkoksista. Ja nyt kun näitte just tossa, että kun on ollut pidemmän aikaa noi metallipitkokset, kun siihen alkaa kasvillisuus tulla, niin ei ne sitten enää olekaan niin rumat, kun siinä on vaan se ura, mistä on menty. Tokihan noi nyt ei ole semmosia, että niin jos miettii puupitkoksia, niin aika paljon on näitä Lapin kuvia, jossa päätekijänä on pitkospuut, niin mä luulen, että nää ei koskaan tule pääsemään sellaisiksi. Tai mistä sen tietää. Voihan tää tämmönen, nyt esimerkiksi tämähän on aika hauskan näköinen, missä tää kasvaa tälleen, niin kuin näkyy tonne pidemmälle kohdalle, kun tulee huomaa, että tää on tämmönen metallipitkos, mutta tonne eteenpäin kun katsoo, niin siinä näkyy tommonen niinku ura. Siinä näkyy hyvin tuossa vieressä, että minkälaisiksi menee puupitkokset. Että ne ei kestä ihan samalla lailla. Ja jos näin niinku pyöräilyä ajattelee, niin onhan tää tämmönen niinku ihan valtavan paljon mukava. Kyllä muuten tuulee vasemmalta. Meinaa tippua pitkoksilta. Noin. 17,7 kilometriä ajettuna. Vielä on siis matkaa aika runsaasti jäljellä. Pyhäjärveltä on sitten semmosia vaihtoehtoisia tapoja edetä. Eli sieltä on sitten niinku joko soratietä tai sitten polkua. Mä nyt sitten katon, että kumpaan mä meen. Se polku oli viimeksi huomattavan märkä, mutta silloin tosin oli ollut muutenkin märkää, että nyt vaikea sanoa. Täytyy katsoa. Sinänsä se polku tekee vähän mutkaa, eikä se niinku, se nyt on vaan metsäpolku. Et saattaa olla, että ajan sitä tietä pitkin, siinä on tieltä ihan vastaavat maisemat, että ne ei ihan hirveästi parane siellä metsässä. Siitähän pääsee sitten sitä samaista polkua sitten Aakennustunturille, jos niinku haluaa, mutta oi, ei täällä noin lämmin oo. Hello. Hei. Nyt on kyllä lämmöä, enää ei ole 2 astetta, että nyt ollaan niinku selkeästi jo niinku 5 ja 10 asteen välimaastossa. Että on niinku selvästi tässä on niinku parannusta. Jaha, täällä on vähän kivistä. Jaha, katsotaas. Mahdutaanko mä ali? Mahduin. Reppu vähän otti kiinni, mutta ei paljon. Toihan on sitten toi Pyhäjärven ranta. Toi Pyhäjärven parkkikselle saakka, niin melko sitten tommonen juurakkoinen ja kivikkoinen. Se mulle niinku selvisi vasta siinä vaiheessa, kun mä sen ensimmäisen kerran ajoin pyörällä. Mä olin siihen saakka mennyt aina kävellen, niin sitä ei ollut jotenkin niinku noteerannut. No niin, täällä on sitten tämmönen autiotupa, jolle ei nyt jäädä. No, tästä en olisi päässyt sitten. Tästä olisi mennyt reitti sitten tonne ylös tonne Aakennukselle kanssa.
Terve. Joo, nyt on sitten tätä kivikkoa nyt tässä jonkun matkaa. Kivikkoa on siis monenlaista ja juurakkoa ja se kivikko, mikä oli siellä Kesänkitunturin takaa menevällä, mikä oli merkattu mustaksi, niin mä yllättäen tykkäsin siitä kivikosta. Se oli mukavaa ajettavaa. Mut sitten mä en ole ihan varma, että tykkääkö mä tästä. Mutta viimeksi en tykännyt. Mutta onks mun niinku muuttunut nää mun niinku ajatukset? No mä sanon jo nyt, että en tykkää, mutta tää ei ole vielä nyt häirinnyt. Tässähän on siis semmonen helppo retkikohde. Esimerkiksi vaikka pieniä lapsia, niin tää Pyhäjärvi. Koska tänne pääsee autolla tonne parkkipaikalle ja sit tässä on tämmönen, en osaa sanoa kuinka pitkä rantaa pitkin menevä polku. On paikkoja, missä pysähtyä ja ei ole isoja korkeuseroja ja näkee kauniita maisemia ja niin edespäin. Sitten jotkuthan käy tuossa kalassa, että siinäkin kalaakin siinä kuulemma on. Ja nyt alkoi paistamaan aurinkokin. Keli paranee. Eipä tässä mitään. Tuuli vain kovenee, mutta ei se haittaa, jos tuolla metsässä ajaa, niin se on aina paljon mukavampaa, kun ei tule jos tulee vettä niskaan, eikä lunta. Muutama hiutallahan siinä alussa oli, mutta ei tää onneksi enää sitten. Se on aina tolleen, kun lähtee katsomatta säätiedotusta, niin siinä on semmoset pienet riskit aina, että kun se säätila muuttuu, niin muuttuuko se niinku huonompaan suuntaan. Joo, tää oli tää loppupää tämmönen vähän kumpuilevampi tästä polusta, että kun sanoin, että ei ole minkäänlaisia mäkiä, niin tämmöisiä pieniä on tässä. Muistin oikein. Täällä oli näitä kiviä, juuria aika paljon täällä loppupäässä. Edelleenkään en tykkää. Meinasin vetää turvat tossa hetki sitten ja osui toi penkki tonne anukseen. Teki kipiää. Tässä meillä kello sanoo 12.17 ja me ollaan tultu 21 kilometriä. Tässä on vielä matkaa jäljellä vaikka ja kuinka paljon. Se on vielä puolessa välissä. Mä jotenkin ajattelin, että tää on puoliväli, mutta ei tää olekaan. Mutta se loppu pitäisi olla sitten niinku semmoista nopeampaa ajettavaa, mutta katsotaan kuin on. Mulla on nyt semmonen uskomus, että mä ajan ison osan loppumatkaa sitten metsäautotietä. Joo, tää onkin huomattavasti paljon pidempi polku kuin joka kerta sama homma. Tulee semmonen, muistelen, että tää on lyhyt polku, mutta ei tää sitten ookaan. Tää on kyllä monta kilometriä tää järven suuntaisesti menevä polku tässä. No niin, nythän meillä on, mennään kävellen tää. Näyttää olevan, siinä on katkennut puu. Ei ole lähtenyt juurineen, vaan ihan juuresta tosta katkennut. Ne on osunut, saanut tulla ihan jonkun verran. Hei, nyt me tullaan tähän. Onko, tosta oli varmaan tosta matkalta sitten se yksi kota poistettu. Tai sit mä vain niinku on mennyt jotenkin silmät kiinni. Mutta en mä kyllä nyt nähnyt. Alright, nyt tullaan sitten tänne parkkipaikalle, josta meillä on nyt sitten vaihtoehtoisia reittejä. Tunturilapin taivan levi. Se on 27 kilometriä. Joo.
Eli tästä on nyt vielä yli puolet jäljellä. Mun pitää 2 nurkilla olla perillä. Vaihtoehto on mennä joko tonne tai sitten tätä. Niin mä säästän nyt vähän aikaa. Jos haluatte nähdä minkälainen toi polku on, kattokaa se mun video siitä, kun yritin mennä Aakenukselle. Eli löytyy jotakin sähköpyörällä Aakenukselle tai jotain sen tyyppisellä nimellä, mutta löytyy sieltä, olisiko se viime kesältä vai toissa kesältä. Sieltä löytyy se polku. Tämähän on nyt sitten tämmöstä ihan normia soratietä. Ei sen ihmeempää. Ja tämmöstähän tässä matkalla nyt sitten mä odotan, että on jonkun verran lisääkin vielä. Jos haluatte mennä Aakenukselle, niin kannattaa jäädä tähän. Eli tossa on tommonen, missä on metsätyökoneet ollut parkissa. Niin tossa ton 2 kilometriä säästää kävelyä verrattuna tuonne Pyhäjärven parkkikseen. Jos lähtee tosta ja sit suoraan tonne polkua pitkin metsään, tai siis tommoista metsätyökoneen jälkeä tonne ylöspäin. Tämähän ei oo siis kansallispuistoa tässä. Tämmönen pieni pläntti. Se alkaa sitten taas tulla ylempänä se kansallispuisto. Tosta pääsee kanssa sinne. Jos oltais tullut polkua pitkin, niin se olisi tullut sitten polku tullut tähän. Nyt on 25,7 kilometriä ajettu, että aletaan olla kohta, tai onkin jo yli puolen välin, ja saan nähdä meneekö tää tunti 50 tähän, että mä luulen, että loppupätkä toivon mukaan on aika paljon nopeampaa. Muuten se Johanna joutuu mua odottamaan. Siinä oli ylläs 24 ja katsotaan mitäs meillä sitten lukee kylteissä. Tästä suoraan vai ei, kun Levi, lähdetään tänne päin. Se kääntyy mun mielestä tuolta seuraavasta risteyksestä oikealle. Eli mennään tuossa on joku joki, niin sen toiselle puolelle. Koskaan en ole käynyt katsomassa Kalliokoskea, enkä käynyt nytkään. Mä säästän sen siihen semmoiseen hetkeen, kun on paljon vettä ja mä voin sitten pettyä, että ei se ollutkaan kummonen. Mutta joo, en tiedä millainen on. Mutta siinä on ihan parkkipaikka ja kaikkea. Että mä en tiedä, onko se nyt vaan siinä, että se on sopiva paikka parkkipaikalle muuten vai onko se nähtävyys. Kertokaa joku, joka olette käynyt. Mä olen ajanut siitä lukemattomia kertoja ohi, kuten nytkin. Niin se jäi nyt käymättä. Mutta tästä lähdetään. Levi 25. Kävelijälle 23 ja fillaroitsijoille 25. Eli tiepoikkiajo omalla vastuulla ei ollut enää käytössä. Täällä on ollut kelirikko. Keväällä ilmeisesti vähän huonompi kunto. Täällä Aakenusjärvellä mä oon kerran käynyt. Aikaisemmin ei ollut sillä tapaa elämys, että olisi pitänyt sitten niin kuin jäädä tai tulla alkaa käymään säännöllisesti. Se on järvi. Ja keskitehot on ollut 140, ihan kohtuullisia. Keskinopeus ei ole ollut häävi. 14,6. Huiput on ollut 40. Missä mä olen ollut niin kovaa? Toistaiseksi on ollut melko tämmöstä, voisiko sanoa, että vähämäkistä kuitenkin, että mulla on niin maksimikorkeus, missä on käynyt, on 271. Mähän lähden siis 240. Ja nyt mä oon itse asiassa alempana kuin mitä koti sijaitsee. Mutta kokonaisnousumetrit on vasta 269, joka on niin kuin harvoin pystyy ylläksellä ajamaan semmoista lenkkiä, missä ne jää noin vähäksi. Vähän tylsä tämmönen pitkä suoranpätkä. Täytyy sanoa, että ehdottomasti tylsin pätkä tähän mennessä, mitä on tällä matkalla ollut. Nopein toki, mutta tylsin.
silleen, jos ei ole mitään väliä, että kummasta päästä aloitatte, niin tää on ehkä silleen niinku kivampi ajaa toisinpäin, koska sitten tuolla loppupäässä on se, niinku se mielenkiintoisempi maisema ja maasto, mutta en tiedä. Katsotaan. Nyt en oo tehnyt. No niin, 18 levi. Eihän tästä ole enää mitään. Tähän on ihan ollaan melkein perillä. Mut joo, tässä oli tää Aakenusjärvi. Se on tommonen melko pyöreä järvi. Ei oo mitään ihmeempiä maisemia siinä ympärillä, että ei tarvitse tulla katsomaan tunturimaisemia järven takaa. Ja täällä on sitten joku sortin tämmönen kota. Mulla nää levinpään reitit, niin nää on vähän niinku tuntemattomampia mulle. Tää oli positiivinen yllätys, että tää muuttui tämmöiseksi kapeaksi. Mä olin jotenkin ajattelin, että täällä on niinku tämmöstä metsäautotietä loppupätkäkin. Mut eihän tää ollutkaan. Näyttää ihan hyvän näköiseltä, hyvin ajattavalta reitiltä tämä. Ja tämmönen vähän turhan suora, mutta ainakin alkuun, mutta siihen malliin sorastettu, että tää on niinku, pystyy aika hyvällä vauhdilla ajelemaan tätä ja ei ole juurakoita ja nopea kulkusta. Mä tykkään, kun ne kapeampi on kyllä kivampi kuin monta metriä leveä. Jaha, täällä on nyt useampi runko. Menisikö tosta? No. Menee. Olisi voinut vähän ottaa vauhtia, jos mennyt paremmin. Noin, keli lämpenee. Ollaan varmaan jossakin 10 asteen tietämissä jo. Vielä on ihan jees pitää hanskat. Ei ole tullut semmonen, että niin kuuma, että haluaisin hanskat pois, mutta hyvä veto oli vähentää siellä Karillassa jo vähän vasetta ja se, että en laittanut noita jalkaan noita pitkiä kalsareita. Jaha, täällä on jotain pitkoksia, tämmöistä perinteistä. No ei ihan perinteistä. Tää on tehty tämmöistä sitä nyt sit kakkosnelosta vai mistä nää on tehty. Painekylläsytystä. Kestää varmaan vähän pidempään kuin semmonen perinteinen puupitkos. Muistelinkin, että täällä on paikoin vähän kosteaa. Noin niinku kun mitä olen lukenut ja kuullut. Upottaako tässä? Ei upota, mennään keskeltä. Joo. Heti ei vitti olla tommosen lätäkön jälkeen ihan hirveän kovaa ja kun on vielä renkaat märät, niin tehty kaikki naamalle. No, tämähän oli uudelleen sanoin, että tämä oli positiivinen yllätys. Mä olin jotenkin ajatellut, että tää on ihan semmoista metsäautotietä tää loppupätkä, mutta täällähän on ihan oikea polku. Ja ihan pitkokset ja kaikki, että tälle tämä. Oho, nyt on kapeampi. Ei siinä mitään. Jaha. Nyt on sitten kosteita. Sen näköistä, että no ei se niin syvää ole. Onneksi se on niinku kirkasta vettä. Näkee, että kuin syvää on, ettei silleen tarvitse jänskätellä. Niin, jos ottaa kuravettä, niin voisi tulla ylläreitä. Totovaara 17,9. Sinne ei nyt lähetä. Sinnekin menisi jonkun sortin polku siis. Saattaa olla vähän semmonen enempi talvinen polku se. Mä olin ollut siinä uskossa, että tää on ihan lähestulkoon tasasta tämä loppupätkä. Mutta täällähän on ihan tämmönen mäki. Joo, no. Mielenkiintoista, mihin tämä tästä kehittyy. Eli on tää ihan jees näinkin päin mentynä, että en osaa sanoa kumpaan suuntaan mukavampi. Pitää joskus kokeilla toiseen suuntaan. Mutta
toistaiseksi muita tämmöisiä tylsiä pätkiä ei ole ollut kuin toi Pyhäjärveltä tonne Aakenusjärvelle. Yllättävän pitkä mäki. Nyt alkaa loiventua, mutta edelleen jatkuu. Meneekö tää sinne? Ja kai tää nyt sinne vaaran päälle mene. Tässä on ihan kaunis paikka. Vielä ruskasia koivuja ja no. On täällä Levinpäässäkin kaunista metsää ja maisemaa. Ei se pelkästään Ylläksellä näköjään. Sitä on niin väheksynyt, kun niillä on niin vähän tuntureita täällä Levillä. Tai tuolla Levillä, en vielä Levillä olla, mutta ollaan nyt lähempänä Leviä kuin Yllästä. Kun en ollut koskaan silleen niin oikeasti kunnolla kartasta katsonut, enkä vieläkään niin tätä reittiä, niin mä olin jotenkin ajatellut, että kun tuosta menee hiekkateitä tonne Leville, että tää jotenkin menisi niitä pitkin, mutta tämähän menee siis tätä Ylläs-Levi-välistä latupohjaa nyt ilmeisesti sitten kuitenkin tää reitti. Eli on ihan metsäpolkua sitten täälläkin ja tämmöistä niinku juurakkoista metsäpolkua. Katsotaan, että muuttuuko tää jotenkin jossain vaiheessa vai meneekö tää tämmöisenä kuin pitkään tämmöistä. Mutta selvästi mielenkiintoisempi tää nyt on kuin mitä mä tuossa pelkäsin. Mä oon vähän niinku siirtänyt tätä Leville polkemista sen takia, että mä oon jotenkin ajatellut, että on niin tylsä tää loppupää täällä, että mä olin väärässä. Enempi tämmöstä oikeita maastopolkua kuin mitä suurin osa noista Ylläksen poluista on. Täällä tätä kulkijaa on niin paljon vähempi, että on voinut jättää tälleen koskematta. Ja tää nyt on semmonen, että tätä kulkijat on saanut aikaan, niin sellainen polku tähän on tullut. Nyt kun mä olin siinä alkumatkassa, mä olin niin sitä mieltä, että ei ole kauhean pitkiä matkoja tielle mistään, niin on tää semmoisia ihan jonkunlaisia kuljettavia ollut. Mä en tiedä, missä tuolla tulee edessäpäin nyt sitten vastaan lähintie, koska mä olin jotenkin ajatellut, että se on niinku, tääkin olisi semmoista metsäautotietä. Nyt meillä on Ylläs 32, Levi 13. Elikkä siitähän pitäisi niinku näkkiä laskea, että 45 kilometriä väli. Nää on niinku, pikkasen kyllä vaihtelee nämä nyt sitten nämä kyltit. Saattaa tietysti olla, että ne ei ole ihan oikein kaikki, mutta ja mihinkä kohtaan nyt sitten laskettu, että jos se oli Ylläs 32, mä oon tullut 34. No ei, kyllä se pitää, toi Ylläspuoli pitää paikkansa aika hyvin. Eli saattaa olla, että se on vain 45 kilometriä, että jos toi 13 pitää paikkansa, niin tässä on sitten paljon mitään enää jäljellä. Nyt on kyllä kiva, ettei ole kovin märkää, koska mä luulen, että tää on ikävämpi aika ajaa märällä kelillä. Musta tuntuu taas sen näköinen. Ei tää nyt syvää ole, mutta kun ei on niin mutasen näköistä, että ei yhtään tiedä, että jos onkin syvää. Oho, ja on muuten pehmeä luikasta mutaa. Tuolla mäen päällä näyttää olevan joku risteys ja siellä on pyöräkyltti oikealta. Ilmeisesti tässä nyt sitten jotenkin haarautuu. Joo, tuolla äsken oli jonkun aikaa sitten Levi 13 kylttiä. Nyt se on Levi 15, tuossa on Levi 12. Joo, no niin, eli toi. Joo, siinä on näyttää olevan. No, lähdetään tätä mikä on merkattu pyöräreitiksi. Koska saattaa olla, että tuolla nyt on sitten
pitää joskus käydä toi katsomassa, että toi mikä on niinku vaellusreitti, että onko siellä nyt sit jotakin pyörähaasteita vai ei ole, mutta nythän tässä nyt, tää on nyt sitä mitä mä niinku ajattelin, että tää on niinku pitkälti tää Levin pää Ylläs 41, Levi 14. No nyt me ollaan taas sitten, tää on kyllä tosi jännää, että niinku mitä, Ylläs 41, nyt mä oon tullut kyllä 35. Ei, noin kyltit näyttää ihan mitä sattuu. Ne on niinku arponut noi kyltit ja sit ne on laittanut niitä aina silleen niinku vaihteleviin paikkoihin, että miltä missäkin nyt sit vaan niinku, mikä kyltti tässä nyt olisi kiva. Tässä meillä on kello 13.15. Olenko mä nyt ihan väärässä, mutta näkyykö tuolta jo puiden välistä Levi? Ollaan jo aika lähellä kun kerran näkyy. Nyt parani pohja niin paljon, että vauhtikin parani ja alamäkeä, niin tämähän nopeuttaa melkoisesti tätä saapumista, jos tää tämmöstä on loppumatka. Aika vähillä syömisillä mennyt tää retki, mutta ei tässä nyt ole mitä mä oon tullutkaan, 2,5 tuntia vasta ajanutkaan, että ei tässä nyt sillai yksi bear bar mennyt, mulla on niitä monta tuolla repussa, mutta se on sellaista, että sitä pystyy syömään jotenkin nopeasti. Meillä tulee taas, no siinä ei lukenut mitään, siinä oli vaan niinku kumpankin suuntaan on fillarireittiä. Mut silleen, että jos nyt ajattelee, että tätä niinku ajelisi tätä reittiä, niin kyllä se ehkä, tää on niinku raskaammat pätkät on tuolla Ylläksen päässä, että jos haluaa tehdä silleen, että kevyttä loppua, niin selkeästikin näyttää tää Leville tulo olevan tää niinku kevyempää. Sitten taas jos niinku haluu mielenkiintoisempaa, niin kyllä ne Ylläksen maastot nyt, sori vaan Levin väki, kyllä ne Ylläksen maastot nää kyllä voittaa. Nää nyt ei ihan nyt pärjää niinku samassa. Katsotaan mitä, meillä on taas jotain kylttejä. Ohjaisiko se meidät jonnekin. Jaha, nyt meillä on taas Levi 12, Ylläs 43. Mä oon tullut 37 Ylläkseltä. Jes. Nää suunnat pitää varmasti paikkaansa, mutta nämä numerot, niin näillä ei ole niinku mitään virkaa. Tai sitten ne ei ole ainakaan kilometrejä. Ne on jotakin täysin irrelevantteja numeroita, mitä niihin on laitettu. Pitäisi sitten selvittää, että mitä ne on, koska ei noi voi olla kilometrejä, koska tai jos ne on, niin ne on ihan väärässä. Nyt 48% käyttänyt jo akkua, eikä on niin kuin aika paljon käyttänyt itse asiassa. Toi tommonen juurakko, niin se vei yllättävän paljon. Jaha, kääntytäänkö me vasemmalle? Joo, kyllä. Tossa saattoi olla, kun tossa oli kahteen suuntaan pyöränkuva, että se oli joku nyt jo tämmönen paikallinen reitti. Pitäisi tutustua näihin Levin reitteihin, ja käydä niitä sitten jossakin välissä ajamassa katsoa, että minkälaisia täältä löytyy. Nyt on tullut täällä loppupäässä vähän nousumetriä, 438 metriä tullut nousumetriä, eli kun mä odotin, että tää on ihan tasainen pätkä tänne, niin taittaakin olla niitä ylämäkiä on enemmän Levin päässä, jos ei käy Kukaksen päällä. Keli muuttui kyllä huomattavan hienoksi, paljon paremmaksi kuin miltä se tuolta Ylläksellä lähti, se näytti. Levi 8. Tässä me on ajettu 41,6. No se on siihen 50 kantturoihin, mutta taas voiko luottaa kylttiin. Se piti olla 45 jossakin välistä retki. Onko se nyt tänne vai tonne? Vähän huonosti nyt merkattu, käydään kattoo.
Joo, oli tänne ylös. Mä katsoin vääriä kylttejä. Joo, noin. Joo, eli siellä oli oikealla ylhäällä pyöräkylttiä, eli tänne mennään. Vaikka tää nyt on täällä levinpäin nyt ollut tätä tämmöstä metsäautotietä, niin on tää nyt ollut kuitenkin jotenkin kivempaa kuin mitä mä odotin. Mitä valtavia maisemakokemuksia ei silleen, mutta ihan kaunista metsää. No niin, sitten alkaa taas tämmöstä niin kuin ulkoilureitin näköistä. Nyt muuttuu samantyyppiseksi kuin mitä Ylläksellä on paljon. Selkeästi tehty sellaista niin kuin kulkureittiä, missä sitten on varauduttu siihen, että kulkee paljon ihmisiä. Täällä on oikein vedetty kunnon nojakin tuohon viereen, että pysyy kuivana tää polku. Nyt 44,8 ajettu. Oiskohan se sitten se joku 5 kilometriä. Tuossa oli jonkun aikaa sitten oli 7 kilometrin kyltti. Taas mitä täällä tulee nyt vastaan. Levi 6. No hitaasti kulkee kilometrit, mutta vähenee kuitenkin. Ihan on kivaa polkua täällä Levin päässäkin. Mutta hyvin helposti ajettavaa. On ollut se vaihtelevaa, että mä pelkäsin nyt semmoista pelkkää hiekkatietä, niin olisi niinku puolet matkasta, mutta ei ole ollut. Ja huomattavan kumpuilevaa. Mihinkään sille niin oikeasti korkeallahan tässä ei ole vielä kertaakaan noustu, mutta sillain niinku tämmöistä niinku ylä- ja alamäkeä, niin täällä päässä näyttää oleva aika paljon, ja nämä on tämmöisiä suht pitkiä kumpaankin suuntaan, että ei ole semmoista rynkytystä, vaan on enemmän tämmöistä hidasta kumpua, tai siis loivaa kumpua. On kyllä pitkät on alamäet, on. Vesi on vienyt monesta kohtaa täältä kyllä tämän tien pois, että silleen niin kun täältä tulee näitä mäkiä alas, niin pitää silmät auki tosiaan tulla. Nyt muuttuu aika tämmöiseksi, voisiko sanoa, että melkeinpä tieksi tämä polku. No niin, toihan ilmoitti toi 30 pinnaa enää jäljellä, mutta sehän ei haittaa, koska mulla on 2 kilometriä enää matkaa Leville. Eli aletaan olla melko lailla kohta perillä. 49,4 ajettu. Se menee se vähän yli 50, se nyt sit meni. Nyt en enää muista mitä alkupäässä arvioi, mutta ne jotkut missä oli 45 kilometriä, niin nehän ei kyllä pitäneet paikkansa, ja eikä se 47kään. Yhdellä akulla ei näytä edestakaan homma, ainakaan tällä mun ajotyylillä onnistuvan. Pitäisi vähän niinku, mutta tosin nyt en ole yhtään säästellytkään, että on mennyt kyllä. Nyt tulin tämmöiselle pururadalle, mikä on kyllä ikävän pehmeä, mutta on sitä täällä kovin pitkästi. No niin, ja mihinkäs me sit tullaan? Täältä suunnasta mä en ole koskaan tullut Leville, mutta tämä ehkä nyt selviää, että tonne menee pyöräreitti. Eikö, mä menen nyt tätä asfalttia. Tää nyt ainakin vaikuttaa siltä, että menee jonnekin perille. Niin se olisi tullut se pyöräreitti, olisi tullut sitten tähän samaan. Niin voinut ajaa vielä muutaman metrin hiekalla kautta soralla. Tuolta olisi mennyt jotain. Tästä menee pyörätie. Mennään sille. Joo, tuossa on toi pyörä. Tuu Levin liikenneympyrä. Saattaa täällä olla muitakin, en muista. Mutta tää kun tullaan Leville tuolta Kittilän suunnasta, niin se liikenneympyrä on tässä. Eli sellainen oli retki Ylläkseltä Leville. Ihan mukava reitti. Kyllä näin niinku suositella voin. Käykää kokeilee. Varmaan kiva myös toiseen suuntaan. Ja noin niinku sillä ja kaikkea.
Mutta täällä sitä ollaan. Ei kun morjesta.